Kuinka tässä käy, täytyy oikein muistaa. Mutta se selviää tuossa hetken päässä hänelle syörähtää sen maalin jälkeen. Olipa siinä draamaa loppuun asti. Katsotaan kuinka siinä käy, kun onneksi ei ole muuta. Viidennen nousee 56 numerolla. Tähden perässään tulee 51 Norsiilia. Kukaan pääsee 311 jatkaa, kyllä se auto hyppii, mutta ei, nyt tulee liikkuja numero 56, Sami Väre, mustavalkoinen liikkuvuus viilaaminen, varoitusluvan viilaamisesta. Tämä Nieminen joutuu keskeyttämään näyttää Penali on työasemassa näyttää, Penali tulee liikkeen pääsee justiin alta poista tärkeää. Lapioita toiseen malliin ja kyllä Jalanikko vetää platista ja vetää hienosti menee A-finaaliin. 8 Rotinerius. Ja siinä nyt kärkikastikko haluaa pelata ne omaa peliä. Niitä riskejä, joita se takkokahvit joutuu tarjota, kun voitto tulee. Nyt se on Tiian tehtävä päivän takkoilla. Ja noita muita sijoituksia lähde arvoittelemaan. Pikkusen vähän väärässä näkövinkkelissä tässä ja osataan antaa vääriä ajatuksia ynnä muita. Ja minä en... Radalla saatte mennä sen mikä sielu siihen. Nymmen katolla. Kaatoko siellä tulee? Bensiiniä säästelee. Ja Keskimäki menee jatkoon, 5 Koskinen menee jatkoon ja 40 Tiia Heinonen menee jatkoon. Ei näköjään. Nyt se tajus. Ei se hoksannut sitä heti. On siellä nugget. Onko se nugget vai? No mistä sä tiedät? Onko Noa? 2, 4 ja... Tuolla ambulanssissa katsotaan, että kaikki on kunnossa. Me keskitytään lähtöön 16. 58 Jesse Syreen, Kirvelä Reisin Opel. 102 Susanna Kukkonen, Narasas Auto Astra, 49 Esa Parjanen, KRP Racing Mese ja 4 numerolla Ville Rekola, Ropatekki, Toyota. Urheiluautoilija Jami Racing Fordi, 336 Stoppa-Suomen urheiluautoilija Puli Mersu 13, Paja Matsi ja äskeisestä lähdöstä kilpailijalle 256. Musta oranssi lippu, tekniikkalippu ja syynä pakotki. Lienee jatko.